Me siis ajettiin eilen tänne Kilpisjärvelle asti. Tultiin nukkua tähän tämmöiseen levähdyspaikalle. Meillä oli tässä nyt yöllä loppu kaasu, niin nyt aamutuimaan sitten vaihettiin se. Simo sai onneksi sen vaihdettu ja nyt lähti päälle, niin saadaan auto lämmitetty ja jääkaappi takas päälle. Ja tuolla vähän tihruttaa vettä, katsotaan meidän suunnitelmissa olisi enää kiivetä ehkä saana tunturille. Nyt kauppaa ja sitten tuonne retkeilykeskukselle. Koko loppumatkalle ja sit mä jätän tohon retkeilykeskukselle kattoo, josko sieltä saisi Simolle kahvia ja me saisin vähän appia ladattua. Sit pidetään ruokatauko ja lähdetään tunturille. Ja nyt me ollaan lähes vallottamaan saanatunturia. Katsotaan päästäänkö ylös asti. Tänään on satanut aika paljon, mutta nyt laantui just sade. Ja me lähdetään kipittämään. Porrasta eestä. En tiedä paljon ollaan menty jo. Tästä jatkuu nyt tämmönen kivikkoisempi tie. Mut just tuli ihan hirveen tulta. Pidettiin nyt ruokatauko. Me ollaan jossain 800 metrissä ja usva kautta pilvi on melkoinen. Me nyt lähdetään silti tonne, katsotaan mitä käy. Tästä tuli koko aika silleen, että näytti, että nyt on vikanousu ja ollaan perillä, mutta se koko aika nousi kumparen vielä lisää. Sen verran vaan sanon, että tää maasto oli kyllä paljon helppokulkuisempaa kuin mitä käytiin tuolla Lofoot. No nyt me selvittiin takaisin. Pelotti vähän, kun alkoi tulee jo niin sumu ja pimeä, mutta onneksi me selvittiin nopeasti sitten tänne alas kuitenkin. Ja nyt käytiin ostaa tosta pientä rahaa vastaan vessan tyhjennys ja veden täyttö. Ja sit ajetaan sille samalle levähdyspaikalle, missä oltiin eilenkin, niin jos mahutaan, niin nukkumaan. Yöksi käydään siinä sit suihkussa ja me ollaan ihan märkiä, kun tuolla luhrutti kuitenkin vettä jonkun verran. Ja täällä on siis hirveästi ihmisiä. Täällä on kaikki hotellit ja leirintalot niinku täynnä. Et täällä on paljon nyt ruskamatkailijoita. Nyt ollaan tässä heräyty ja karavaani alkaa lähteä kohti Pallas Ylästunturin kansallispuistoa. Me mennään sinne sitten seikkailemaan seuraavaksi. Ja tästä Kilpisjärven retkeilykeskuksesta löydettiin tämmönen saana. Tää oli ihan kiva. Ja sitten mie näin siellä haskisukki ja sit mun piti valita, että mitkä olis parhaat. Mä valitsin nää, missä oli tämmöset oikein kunnon haskit eikä mitään suden näköisiä. Ne on tässä valikossa.
sitten on tortillat syöty ja kahvit juotu ja vähän lepäiltiin tässä nyt vihdoin ja viimein ehkä ekan kerran meidän matkan aikana. Meillä on ollut niin kova tahti, että me ei olla kerätty yhtään pysähtymään. Nyt sit ois pyykinpesua ja astianpesua vuorossa ja sen jälkeen voi sit rauhoittua yöpuulle. Paitsi että mä ajattelin tänään katsoa niitä revontulia. Toi on nyt aika pilvinen taas toi taivas, mutta toivotaan, että se selkenis. Mutta on kyllä hauska, miten suomalaiset parkkeeraa tähän isolle kentälle, kun nyt ei tietenkään ole niin kova turisti ja sesonki. Eli tässä on tämmönen hirmu iso parkki, niin sit suomalaiset on parkkeerannut tälleen ihan jokaisella on oma lääni. Ei vahingossakaan naapurin viereen. Äsken tässä ihan lopussa tuli vielä Matti Vanhanen sen seurueineen vastaan ja lähti tuonne samalle retkelle.